Tuloa kanavalle, ollaan täällä näytöksen jälkeisessä tilassa, isä osaa Espanjassa ja meillä on täällä tämmöinen pikkuinen studion takasysteemi ja mulla on haastattelussa Petteri Kalonen, joka on poika Jussi siinä. Joo, morjesta. No niin, minkälaisin fiiliksin näin näytöksen jälkeen? Ihan jees, lähti semmoinen niin sanottu opina pois selästä. Oltiin sitä kuitenkin tosi paljon odotettu sitä yleisöä ja sitten mä tiedän, että se on mulle se jännittävin. Mulla ei ole niinkään jännittävää se, että muistaaks mä mun reppuloi, vaan se, niin jotenkin se yleisö, niin kuin, okay. On uusi paikkakin ollut. Joo. Kaikille, koska mulla on tää sisätilateatteri, kun mulla on vaan ulkoteatteri. Niin totta, niin, joo. Kokemusta. Mut meni hyvin, tykkäsin, jännitti ihan Simona, kun mä tulin tohon lavalle. Mut sen jälkeen, eka kohtauksen jälkeen mulla ei enää jännittänyt. Joo, ja se, sulla ei unohtunut, mä en ainakaan huomaa, että sä olisit unohtanut yhtään reppuja. En mä mielestäni ainakaan, mutta siis niinku, huomenna ensi ilta ja siihen sitten seuraavaksi ladataan mikään muuta kuin, että on vähän enemmän porukkaa katsomassa. No niin. Mitä mieltä sä olit näytöksessä? Joo, ihan kiva semmonen pirtein niin. Näytelmä, että tulkaa vaan ihmeessä katsomaan. Täällä on joku 13-14 näytöstä nyt sitten. 15. Okei, okay, joo. Joonaksen tuossa kanssa mietittiin, että olisiko noin 14 suurin piirtein. Joo, ihan hyvä homma. Hei. Tulkaa katsomaan. Tulkaa katsomaan ihmeessä. Kiitoksia sulle, Petteri, ja palataan. Moi. Morjes. Moi.